Samuli Piipponen Jukureilla alkamassa tässä perinteinen länsirannikon kierto ja Ässät ja Lukko loppuviikon ohjelmassa. Ennen kuin mennään tuleviin peleihin, niin puhutaan vielä vähän eilisestä. Pääsit tykittämään oikein komean maalin ja muutenkin jämerä esitys. Millainen fiilis tämän paluun jälkeen Jukureihin, kun muutama peli on alla? Ihan hyvin päässyt mukaan. Olen sinänsä ihan tyytyväinen. Sillain fyysisen kuorman kestänyt ihan hyvin. Ja eilen oli, niin kuin sanoitkin, ihan hyvä peli. Ja ihan tyytyväinen. Miten muuten nyt joukkueella on nyt selvästi, tietysti luonnollisesti paremmat ilmeet kuin kaksi voittoa on plakkarissa putkeen? Miten itse koet pelaada, minkälainen henki kopissa on tällä hetkellä? No toki siis voitosta pelataan, voitot vapauttaa tunnelmaa, että hyvä fiilis tuolla on, mutta koitetaan kuitenkin joka päivä keskittyä siihen arkeen ja sen laatuun. Ja tänäänkin viimeksi painotettiin ja käytiin vähän videoita läpikin, mitä oli hyvää ja mitä oli huonoa eilen. Että tässä koitetaan kehittää kuitenkin koko ajan. Niin, kehitettävää riittää näissä meidän vieraspeleissä, jotka on ollut valitettavan alavireisiä koko tämän alkukauden. Mitä näet itse, millä se löytyy se oikea lataus ja riittävä lataus sitten näihin vieraspeleihin? No kyllä se työnteon kautta lähtee. Jokainen on valmis kamppailemaan heti ensimmäisestä erästä lähtien. Et esimerkiksi eilen oltiin ensimmäinen erä vähän niin kuin jaloissa tai sillä lailla, että ei ollut ihan parasta meitä ja sitten saatiin parannettua, mutta huomenna niin koko 60 lähdetään niin kuin hakemaan. Niin, siellä on nyt sitten tosiaan Ässät on huomenna perjantaina ja lauantaina on sitten Lukko. Kovia joukkueita vastassa. Miten itse näet, mitä odotat? No kovia luistelupelejähän sieltä tulee, se on ihan selvä juttu. Ässät varsinkin, niin ainakin ennen ollaan aika fyysinen joukkue vielä, että tulee varmaan taklausta ja näin poispäin. Että siellä pitää pelinopea olla ja jalan käydä. Ja Lukko nyt tietysti kaikki tietää, millaista jääkiekkoa Lukko pelaa tällä hetkellä. Et kyllä iso haaste on, mutta otetaan se vastaan. Niin ja ehkä myös mieleinen haaste, kovia kamppailuja tulossa. Juu, ehdottomasti ja kiva on päästä taas pelaamaan. Niin, sitten kiva varmaan päästä myös matkustamaan. Pakko kysyä näin poikkeusaikana, tämä meidän reissaaminen on hyvin erilaista tai monin osin erilaista kuin aikaisemmin. Mitä sä näet itse pelaajana nämä vieraspelireissut, kun on monia huomioitettavia asioita lisää? No pikkasen tarkkaavaisuutta, ei se sillä lailla muuten. Tietysti ammattilaisseurani hoitaa asiat kunnolla ja ei siinä pelaajien tarvitse kuin noudattaa ohjeet oikeastaan. Että ihan hyvin ne on mennyt. No niin, ei muuta kuin kamat kantoon ja kohti länsirannikkoa. Jeps, kiitos.